Formulakuski. Joo, jos. Pitää sanoa, että mä leikin formulakuskia. Kyllä joskus on tullut otettua tuopista huikkaa silleen, että vähän ohi. Aha. Eikö se ole vaaraa? Oo. Silloin kannattaa jo mennä konttiin. Kyllä. Kyllä, varmaan tuo. Tässä on. Tässä on. Kohta teillä tulee ne lohet. Hyvin on hyökkäät on pintanut ja rikki. Tulee koventaa. Herrat, Kapteeni. tervehtikää kameraa. Sanokaa, että päivää ei ole huolen häivää. Norjasta pesee. Päivää ei ole huolen häivää, Norjasta pesee.